voittaja. Se on vähän yleensä semmonen eskarilaisen merkki, mutta eikä sä vielä niin iso. Ootko? Eikö se edes? Oho. Onks kiva mennä eskariin? Ai joo. Onks kiva mennä eskariin? Hyvä. Oho, se irtoaa ehkä tänä viikonloppuna. Onks kiva mennä eskariin? Älä menkää sirkua. Eli Merirata on alkanut ja potkassa käyntiin. Siellä on nollasta nousajat aloittanut. Noko Marit Kovalainen suurin radan Este on ylitetty, eli sitä ei tarvitse välttämättä hypätä, jos aika lähtee, jos koira ylittää tuon esteen. Niin Paskaralla. Se on niin, että Meren ykkösjoukkueella tällä hetkellä Ronkolla Helsingin Akkusuunajan 7.39 miinusta. Kirkkonummi kakkosena -6.95, kolmantena Porvoo -6.60, neljäntenä Keski-Pohjanmaan koirakilta 21, kuudentena Mukkaputki -2.95. Noin. 38.54. Onko vihreitä? Ei virheitä. Lähtövuoro on jälkeen kun Viska, Juha Kujala, Urheiluseuran aktiivinen urheilija. Taulatilanne. Matseista matkaan lähdössä joukkue Riihimäen Akilitien Ryyn numerosta 13, Bordeaux oli Juju ja Veijo pois. He ovat tällä hetkellä siellä yhdeksän. Seterta on päivittynyt tuosta kakkosjoukkueen jälkeen, että pian Ei ehkä ihan eka. Kyllä se tarkoittaa Siellä on yksi ryhmä edelleen alhaalla, rima numero 6. Eikö ne yhtään